Anssi, mitä tää on? Vastaa! Kuka helvetti tuolla on? Sinä on sekaantunut varattomien. Miksi nämä tyypit tekee virheitä? No anteeksi on helvetistä, että mun tehtävä tässä perheessä on puhua suoraan. Voi Suvi Raasua, mitenkään Suvi nyt? Kesäinen Helsinki. Polttavat katseet, palava rakkaus, kytevä viha. Uskaliaan sarjan toinen tuotantokausi nyt vain C-moressa. Varo, ettet palaa.